Laakso pyöräyttää vielä kerran vauhtia. Nyt tullaan oikeutta kaistaa pitkin Forak. Nopealla jalallaan häneltä syöttö vasempaa kaistaa. Nyt päässään viivan yli hyvin. Lähteekö pakkopeli pyörimään? Nyt pelataan Alitalolle toiselle puolelle. Forak maalin takana. Hämeenaho. Heikko syöttö siihen keskelle. Onneksi sitten pääsee kuitenkin Kaarella potkimaan kiekon omilleen. Nyt lähtee syöttö sinne tolpille. Siellä on Dvorak, Alitalo täällä oikealla kaistalla. Hänelle myös kiekko pelataan. Laakso viivassa odottelee, mutta se pelataan kuitenkin Hämeenaholle. Lähtikö laukaus? Nyt tulee Laaksolle aivan loistava paikka ja hän naulaa siitä. Elmeri Laakso 1-0 ylivoimalla ja loistava syöttö siitä Veikka Hämeenaholta Elmeri Laaksolle. Ja tämä ylivoima tuottaa tulosta. Aivan A-sektorin laukaus. Ja tässä näette, pelataan ensin syvän kautta. Hämeenaho leikkaa sisään ja Laaksolle loistava paikka ja sinne yläkulman kohden laukaus ja tilanne tässä vaiheessa siis 1-0. Sanotaan näin, että välttämättä tuolta jäähypenkiltä tätä ottelua ei voiteta. Sen uskallan sanoa ääneen. Venekko kiekossa. Hämeenaho lähtee loistava syöttö ja siellä 2-0 laukoo. Alitalo jälleen kerran maalintekijänä. Tämä uusi pelaaja, joka Ketterään vasta saapui. Ylivoimalla 1 sekunti jäi ensimmäistä rangaistusta jäljelle, eli Ketterä pääsee vieläkin jatkamaan ylivoimalla 5-4 vastaan, nimittäin 1 sekunti jäi aikaisempaa rangaistusta jäljelle ja tässä 2-0. Maalin iskee Vili Alitalo ja vielä minuutti 10 sekuntia toista. Dvorak edelleen painii siellä maalin takaa. Runsas 4 minuuttia jäljellä. Turppa. Niemi pistää päätyyn. Ei tule pitkää. Akkila kiekossa. Dvorak edelleen kentällä. Akkila tarjoilee Pietille laukaus ja osuu kyllä rimaan. Nyt se menee maaliin. Nyt taitaa mennä... En tiedä yhtään mitä kautta se pompi maaliin. Sen näen, että Pietilän laukaus oli ylärimassa. Mutta tämä joutaa katsomaan sitten hidastuksista, mistä se pomppi. Oliko Hämeenaho sitten, joka viimeisenä koski kiekkoon. Katsotaan, mistä se pomppi oikein. Tästä lähtee syöttö. Laukaus. Ei, kyllä siinä on Hämeenaho on. Rebound iskee sisään. Itse seurasi tätä yläriman laukausta, joka tulee. Se tippuu suoraan Hämeenaholle ja Hämeenaho on helppo tehtävä iskeä tilanteeksi 3-0. Se kimpoaa sen verran terävästi tuolta takaisin ja Hyypiä on voima.